edelleen. Hyvät naiset ja herrat, sitten arvostelutuomarit ovat pisteyttäneet ottelun seuraavasti. Lehtosaari 98-95, Meronen 98-94 sekä Salminen 98-92. Voittaja Aikin tuomareiden 3-0, ladies and gentlemen. The winner by a unanimous decision and the Finnish welterweight champion, Jan Thunderball Nyholm. Ja pyttykomitea on valinnut illan leijonaksi ensimmäisen kerran. Tämä palkinto nyt siis ojennetaan ja tästä tulee perinne. Ja tarmotepaan kuusivirtaisen ojetaan Jan Thunderball Nyholm tänään illan leijona. Kiitoksia seurasta, hyvät herrat, toivottavasti olette viihtyneet ja toivottavasti tapaamme jo hyvinkin pian.